nyt on semmoista. Ja tosiaan lainaa olisitte antanut näillä tiedoilla Telakalle. Kyllä. Millä perusteella? Työpaikat jää ja osaaminen Suomeen. Nyt se lähtee pois. Tyydyttikö perussuomalaisia tämä ministeri antama selvitys? Ei. Ei tyydyttänyt, että kyllä on entistä tärkeämpää, että välikysymys tehdään. Mutta tässä on paljon salassa pidettävää asiaa. Mitä uskotte, että siinä välikysymysvastauksessa voi tulla sellaista, mikä sitten selventäisi tilannetta? No, on myöskin paljon sellaista informaatiota, mitä varmasti pystytään antamaan. Ja meidän mielestä se on erittäin tärkeää, että tämä informaatio, kaikki mitä voidaan, annetaan paitsi koko eduskunnalle, niin myöskin koko Suomen kansalle. Että tässä on niin isoista asioista nyt kyse ja periaatteellisista asioista ja puhutaan tuhansista työpaikoista ja monella tavalla Suomen tulevaisuudesta, niin kyllä meidän mielestä tämä on semmoinen asia, että tätä ei niin kuin pelkillä valiokuntakuulemisilla nyt sitten ohiteta. Eli välikysymyksessä haluatte vastausta siihen, että olisiko Turun työpaikat ollut säilytettävissä? Kyllä, halutaan vastaus siihen ja ylipäätään, että mikä on telakkateollisuuden ja meriteollisuuden tulevaisuus Suomessa. Kiitos. Kiitos. Kyllähän se aina näin on, että niin kuin varmasti kaikki tietää, että EU on tuonut meille aika paljon tällaisia rajoituksia monellekin sektorille, missä sitten nämä seuraukset on nähtävissä, että asiat ei ole enää niin yksinkertaisia niin meidän omassa hallinnassa, kun ne on ehkä joskus aikaisemmin olleet. Kuka tahansa suomalainen ja kuka tahansa nyt tällä hetkellä työpaikkansa puolesta pelkäävä suomalainen kokee hyvin epäoikeudenmukaisena, että minkä takia meillä on mahdollisuutta pumpata miljardeja ulkomaille, mutta sitten tällainen muutaman 10 miljoonan euron panostus suomalaiseen työllisyyteen, niin se jää sitten saamatta.